Eli mä olen tosiaan Elisa Aaltola Turun yliopistosta ja mä olen eläin- ja ympäristöasioihin erikoistunut filosofi, ennen kaikkea eläinetiikkaan erikoistunut filosofi ja paljon eläinaiheista kirjoittanut. Mä tuun tässä esityksessä nyt puhumaan nimenomaan ruoan moraalipsykologiasta ja siihen liittyvästä etiikasta myös hiukan, mutta ennen kaikkea niistä psykologisista syistä, jotka saa meidät valitsemaan syödä tietyllä tavalla. Ja ennen kuin mä menen tähän itse luentoon, niin mä nopeasti huikkaan sen, että tässä on, jos teitä kiinnostaa enemmän mun ajattelu, niin tässä on joitain kirjoja. No, esimerkkejä joistain niistä kirjoista, mitä mä olen joko julkaissut, toimittanut tai kirjoittanut. Eli tässä on sekä toimitettuja teoksia että sitten kirjoitettu monografia, eli itse kirjoitettu teos. Ja sitten lisää näitä kirjoja löytyy kirjakaupoista ja netistä, ja myös lista löytyy tästä blogista, minkä mä tässä mainitsen, eli www.hermithounds.com. Ja siellä on sitten myös muita mun tieteellisiä julkaisuja tästä aiheesta, ja ennen kaikkea siis eläinetiikasta, eli jos jotakuta kiinnostaa tämä aihe enemmän, niin kannattaa tutustua niihin myös filosofisiin julkaisuihin, joita mä oon kirjoittanut. Ja mua voi seurata Facebookissa, Twitterissä ja Instagramissa, missä mä puhun eläinaiheista, eli keskityn niillä aika pisusti eläinkysymyksiin. Ja jos jotakuta mietityttää mikään, mistä haluatte vielä keskustella enemmän, niin tässä on mun sähköposti, eli elanaa@utu.fi. No, mä tulen nyt ensin puhumaan lihaparadoksista, ja tämä on se, millä mä aloitan tämän luennon. Lihaparadoksi on nimittäin erikoinen tila. Se viittaa siihen, että ihmiset samanaikaisesti sekä välittää eläimistä yhä enemmän, että syö noita eläimiä yhä enemmän. Ja tämä kertookin erittäin ristiriitaisesta eläinsuhteesta. Me yhtäältä ollaan yhä huolestuneempia eläinten hyvinvoinnista yhteiskunnassa. Monet barometrit kertoo siitä, että ihmisten huoli eläinten kohtelusta on lisääntynyt nopeasti. Ja silti samalla noista eläimistä saatavia tuotteita kulutetaan yhä enemmän. Eli eläintuotteiden kulutus on lisääntynyt samaan aikaan, kun huoli eläinten hyvinvoinnista on kasvanut. Ja tämä siitäkin huolimatta, että meillä on yhä enenevää tietoa siitä, että eläintuotanto aiheuttaa eläimille kaikenlaisia ongelmia ja ennen kaikkea kärsimistä. Ja tässä nyt onkin sitten tosi selkeä ristiriita arvojen ja toiminnan välillä. Ihmiset yhtäältä ajattelee, että eläimet on hyvin tärkeitä ja arvostaa eläinten hyvinvointia ja arvostaa eläimiä. Ja toisaalta he myös sitten hyödyntävät eläimiä entistä enemmän. Ja tämä on se ristiriita, mihin mä nyt haluan sitten keskittyä tällä luennolla. Eli mistä tämä johtuu? Minkä takia ihmiset sekä arvostaa eläimiä enemmän, että sitten kuluttaa eläintuotteita yhä enemmän? Tämähän on meidän yhteiskunnassa ihan valtavan keskeinen kysymys, koska se näkyy kaikkialla. Ihmiset ilmaisee tosi paljon huolta eläinten kohtelusta, mikä on erinomainen asia. Mutta samaan aikaan sitten tosiaan niitä eläimiä myös kulutetaan erittäin paljon. Eli verrattuna aiempiin vuosikymmeniin ihmiset kuluttaa eläintuotteita todella paljon enemmän. No, tätä lihaparadoksia on koetettu sitten selittää erilaisilla tavoilla. Ja mä tuun, tässä on hyvin tämmöinen sekava slaidi, mä tuun nyt viittaamaan psykologiseen tutkimukseen, joka koskee tätä paradoksia. Jos jotakuta kiinnostaa, mihin mun väitteet perustuu, niin tässä on tämmöinen hajanainen kokoelma erilaisia artikkeleita, mihin mä viittaan. Mutta mä viittaan toki myös moniin muihin artikkeleihin, eli tässä nyt on vaan tämmöinen esimerkinomainen slaidi siitä, että minkälaisia tutkimuksia tästä aiheesta on tehty. Tämä lihaparadoksi on siis psykologian lanseeraama termi, joka on herättänyt keskustelua psykologian kentällä tuolta 2012 vuodesta saakka, eli tämä on aika tuore tutkimusaihe. Ja viimeisen 10 vuoden aikana on nyt sitten alettu tehdä ihan selkeästi
kiihtyvällä tahdilla tutkimusta siitä, että minkä takia meillä on tämä ristiriita yhteiskunnassa, minkä takia ihmiset välittää eläimistä, mutta samalla tosiaan kuluttaa niitä niin paljon. Ja se on aika häkellyttävää, miten paljon tästä tuleekin nykyään tutkimusta. Eli kun mä etsin tätä koskevaa kirjallisuutta, niin mä koko ajan törmään uusiin tutkimustuloksiin, ja ne on kyllä todella kiinnostavia. Eli tämä on ihan semmoinen omanlaisensa nopeasti kasvava tutkimuksen ala, mikä on älyttömän kiinnostavaa ja tärkeää. No, mä nyt tuun sitten esittelemään tässä tutkimuksessa esille tulleita erilaisia yleisiä havaintoja. Nämä tutkimukset on pääsääntöisesti siis empiirisiä tutkimuksia, eli niissä on tutkittu koehenkilöitä ja katsottu, että minkälaiset tekijät vaikuttavat heidän ruokaa koskeviin valintoihinsa. Ja näistä tekijöistä ensimmäinen on kognitiivinen dissonanssi. Tämä terminä nyt voi kuulostaa turhan hankalalta, mutta se on hyvin yksinkertainen asia. Se nimittäin viittaa semmoiseen yleiseen arkiseen ilmiöön, jonka puitteissa henkilö erottaa kaksi hyvin erilaista käsitetodellisuutta toisistaan, mutta seuraa niitä molempia silti samanaikaisesti. Ja lihan kohdalla ja eläintuotteiden kohdalla tämä tarkoittaa sitä, että ja lihaparadoksin kohdalla tämä tarkoittaa sitä, että henkilö asettaa eläimiä koskevat arvot yhteen käsitetodellisuuteen ja sitten ruokaa koskevat arvot toiseen. Ja hän pitää nämä visusti erillään ja sitten vaihtelee näiden välillä. Eli hän seuraa näitä molempia arjessaan, mutta vaihdellen, hyppien yhdestä toiseen sen perusteella, että mitä hän kulloinkin tekee. Ja kiinnostavaa nyt on se, että silloin kun henkilö ei ruokaile, hän yleensä välittää eläimistä ja juuri tällaisella hetkellä hän saattaisi vastata barometriin, joka tiedustelee ihmisen eläinasenteita, että hän välittää eläimistä hyvinkin paljon. Mutta sillä hetkellä, kun hän syö tai tekee ruokaa koskevia ostopäätöksiä tai valmistaa ruokaa tai alkaa tosiaan aterioimaan, niin sillä hetkellä hän usein työntää tämän ajatuksen pois ja hyppää sitten sinne toiseen käsitetodellisuuteen, missä on ruokaa koskevat arvot. Kuten vaikkapa arvo, jonka mukaan ruoan tulee sisältää lihaa. Ja tätä kognitiivista dissonanssia on nyt sitten pidetty keskeisimpänä syynä lihaparadoksille. Ja se selittää sitä ristiriitaisuutta, mikä meillä yhteiskunnassa on ja monilla yksilöillä on koskien eläinten kohtelua. Eli ihmismieli on siitä erikoinen, että se pystyy ylläpitämään tämmöistä voimakasta ristiriitaa. Yhtäältä me uskotaan asiaan X ja toisaalta sitten sen vastakohtaan ja ylläpidetään näitä molempia arjessamme pysyvästi. Kognitiivinen dissonanssi on sellainen tila, mitä löytyy kaikista yksilöistä. Eli tämä ei ole millään tapaa sellainen mielenterveydellinen kysymys, vaan kaikki ihmiset, myös minä syyllistyn kognitiiviseen dissonanssiin. Se on oikeastaan sellainen selviytymiskeino, koska me eletään tosi vaikeassa maailmassa, missä on paljon ristiriitaista tietoa ja paljon hankalia valintoja. Ja ihmismieli on luonut tämmöisen strategian selviytyäkseen, joka perustuu sitten todellisuuden tämmöiseen ristiriitaiseen jaotteluun. Eli meillä on tämmöinen ikään kuin taipumus ylläpitää ristiriitaisia arvoja ja toimintamalleja arjessamme mukana, ja se edistää sitten siinä ristiriitaisessa arjessa selviytymistä. Mutta vaikka tämä on todella yleinen, niin tämä on silti myös sellainen asia, mistä kannattaa koettaa pikkuhiljaa totuttaa itseään pois silloin, kun huomaa, että tämä kognitiivinen dissonanssi saa meidät tekemään jotain sellaista, mikä ei ehkä ole eettisesti kestävää. Eli kognitiivinen dissonanssi ei haittaa, jos sillä ei ole seurauksia muiden hyvinvoinnin kannalta, mutta silloin, kun sillä on seurauksia muille, niin ja tässä kohtaa eläinten hyvinvoinnille ja arvolle ja eläinten kohtelun kannalta, niin silloin toki olisi hyvä koettaa lievittää tätä kognitiivista dissonanssia ja miettiä, että mitä sille voisi tehdä. Voisiko siis niitä omia arvoja, eläimiä ja ruokaa koskevia arvoja yhdenmukaistaa? No sitten seuraavassa slaidissa on pikkusen sävähdyttävä kuva, eli varoitan tässä, ei mikään kovin kauhean, mutta hiukan sävähdyttävä. Seuraava
termi, jolla tätä ja ilmiö, jolla tätä lihaparadoksia on selitetty, on dissosiaatio. Ja jälleenkään tässä ei viitata mielenterveydelliseen kysymykseen, vaan sellaiseen ihmisissä aika yleiseen taipumukseen erottaa asioita toisistaan. Tämä on läheistä sukua kognitiiviselle dissonanssille, mutta tässä ei niinkään eroteta käsitetodellisuuksia toisistaan, vaan konkreettisia asioita toisistaan. Ja psykologit on selittäneetkin lihaparadoksia siten, että sen puitteissa eläin ja liha laitetaan erilaisiin kategorioihin. Niiden välinen linkki irrotetaan, katkaistaan. Eli lihan alkuperää ei enää haluta muistaa. Liha tulee kaupasta, ei eläimistä. Tämä on sellainen juttu, minkä mä olen lapsena joskus tokaissut ja minkä monet lapset tokaisivat, minkä takia niitä eläimiä tapetaan, kun lihaa saa kaupastakin. Ja tämä voi kuulostaa sikäli lapselliselta väitteeltä, mutta itse asiassa monet aikuisetkin saattaa turvautua tämmöiseen ajatukseen. Eli he vastustaa eläinten tappamista, mutta silti he ostaa lihaa kaupasta jollain tasolla tuudittautuen semmoiseen illuusioon, että se liha ei tulekaan eläimestä. Eli eläin ja liha todella pidetään toisistaan irtonaisina. Lihan alkuperä ei haluta muistaa. Ja tämä on tosi yleistä. Ja mun täytyy korostaa, että kun mä puhun näistä aiheista, niin mä en missään tapauksessa syytä ketään. Eli jos joku tunnistaa, että haa, mä teen tota, niin tämä ei ole syytös. Vain enemmänkin semmoinen havainto, että näitä ilmiöitä on tutkittu ja sitten näihin asioihin voi paneutua, jos haluaa muuttaa sitä toimintaa, niin näistä on ehkä hyvä olla tietoinen ja sitten voi tehdä asialle jotain. Mä en myöskään halua syyttää sen takia, että markkinointi ja kulttuuri ja vaikkapa ruoan esillepano marketeissa ja kaupoissa, kaikki edesauttaa alkuperän häivyttämistä mielestä. Eli yksilö ei ole täysin vastuussa tästä tilanteesta, koska ympäröivä kulttuuri edesauttaa sitä, että hän unohtaa sen lihan taustalla tai maidon, juuston, kananmunien taustalla olevan eläimen. Ja sen takia tämä kuva onkin aika sävähdyttävä. Tämä muistuttaa siitä, että mistä se liha tulee, mutta yleensähän me nähdään vaikkapa marketeissa liha erotettuna täysin semmoisista asioista, jotka muistuttaisi eläimestä ja eläimen yksilöydestä. Eli me ei nähdä eläinten päitä tai me ei nähdä kokonaisia eläinkehoja, jollei sitten kyseessä ole kala tai päätön broileri, mutta siinäkin se pää on jälleen poistettu. Eli esillepano, ruoan markkinointi ja esillepano kaupoissa, niin ne kyllä hyvin tehokkaasti peittää sitä lihan ja munien ja maidon alkuperää. Ja siksi ei ole mikään ihme, että yksilöt unohtaa sen. Ja nyt onkin sitten havaittu, että jos henkilöitä muistutetaan tästä lihan alkuperästä, ja ennen kaikkea jos heitä muistutetaan eläinten kärsimyksestä, eli tuotantoa koskevista realiteeteista, juuri ennen ruokailutilannetta, niin silloin heidän halunsa syödä lihaa vähenee huomattavasti. Ja tämä kertoo nyt dissosiaation voimasta, eli jos se dissosiaatio katkaistaan ja eläin tuodaankin siihen ruokailutilanteeseen yksilönä ja siitä eläimestä yksilönä muistutetaan vaikkapa siten, että eteen lätkäistään sian pää tai että ihmiselle kerrotaan siitä, mitä eläintuotannossa tehdään, niin kun tämä dissosiaatio tosiaan häipyy, niin yhteys on jälleen esillä. Lihan ja eläimen välinen yhteys, ja se puolestaan voimakkaasti poistaa halua syödä eläintuotteita. Ja tämä on todella kiinnostava havainto, joka on ihan empiirisesti tutkittu juttu, ja sen havainnon myötä sit samalla huomattiin, että ihmiset myös arvioivat lihan maun huonommaksi ja ovat halukkaita maksamaan siitä vähemmän, jos heitä muistutetaan sen lihan alkuperästä. Eli jos meitä aktiivisesti markkinoinnissa ja kulttuurin tarinoissa ja vaikkapa markettien esillepanossa, jos meitä aktiivisesti muistutettaisiin niistä eläinyksilöistä, joista eläintuotteet on peräisin, niin me luultavasti kulutettaisiin yhteiskuntana näitä eläintuotteita huomattavasti vähemmän.
Kolmas yleinen lihaparadoksia ylläpitävä tekijä on tahallinen tietämättömyys. Ja tämä on jälleen tämmöinen tekninen termi, mutta se viittaa tosi yksinkertaiseen asiaan, eli siihen, että kirjaimellisesti ihmiset haluavat unohtaa aktiivisesti, tarkoitushakuisesti eläimiä koskevaa tietoa. Eli he eivät halua nähdä tai kuulla tai tietää mitään siitä, miten eläimiä kohdellaan. Ja tämäkin on tosiaan hyvin yleinen tila. Ihmiset ylläpitää tahallista tietämättömyyttä usein suhteessa muihin eläimiin. Ja jälleen mä en halua syyttää ihmisiä siitä, että he saattaa tähän ottaa osaa, koska kyllä mäkin välillä katson pois. Mä en pysty ottamaan jollain tietyllä hetkellä vastaan sitä kaikkia tietoa, mikä eläinten huonoon kohteluun liittyy. Se on välillä liikaa. Ja silloin tulee se halu olla hetken tietämättä. Ja tämä on sikäli ymmärrettävä psykologinen tila. Mutta ongelma on se, että jos me valitaan alati koko ajan olla tietämättä, niin me ei silloin toimita kovin vastuullisesti niitä eläimiä kohtaan. Koska jos meidän yhteiskuntamme kohtelee eläimiä tosi huonolla tavalla, semmoisella tavalla, mikä tutkitusti aiheuttaa eläimille voimakasta turhautumista ja stressiä ja pelkoa ja kipua, sairauksia, kaikenlaista ahdinkoa, niin meillä on silloin tämän yhteiskunnan jäsenenä vastuu tietää tästä ainakin jollakin tasolla ja mieluusti myös tehdä edes jotain tämän asian korjaamiseksi, vaikkapa omien ruokailutottumusten kautta. Eli vaikka tämä on tosi ymmärrettävä tila, tämä tahallinen tietämättömyys, niin silti olisi toki hyvä, että ihmiset edes välillä ottavat sitä tietoa vastaan. Aina ei tarvitse kantaa kaikkea kauheaa tietoa harteillaan ja ottaa sitä joka sekunti vastaan, mutta välillä on hyvä muistuttaa itseään niistä realiteeteista. Se on aika sellainen tarpeellinen asia sitten myös moraalin ja eläinetiikan kannalta. Neljäs yleinen tapa tai tämmöinen taipumus, mikä tuottaa lihaparadoksia, on eläinten mielen vähättely. Ja tässä kohtaa puhutaan tässä tutkimuskirjallisuudessa dementalisaatiosta, eli ei-mielellistämisestä, mutta se on vähän kömpelö suomennos, joten eläinten mielen vähättely on ehkä vähän arkisempi tapa ilmaista asia. Ja tämä viittaa siihen, että ihmisillä on taipumus arvioida tuotannossa käytettyjen eläinten mielenkyvyt muiden eläinten vastaavia alhaisemmiksi. Tämäkin on ihan tutkittu asia, eli on havaittu, että ihmiset yleensä arvioivat lemmikkieläinten mielenkyvyt kaikkein korkeimmalle, eli ihmiset ajattelevat, että koirat vaikkapa ovat hyvin älykkäitä. Mutta samalla heillä on taipumus arvioida niiden eläinten mielenkyvyt alhaisemmaksi, joita he syövät. Ja itse asiassa tilanne on vieläpä sellainen, että empiirisesti on havaittu, että mitä enemmän ihminen syö tiettyä eläinlajia, sitä vähemmän mielenkykyjä hän tuossa lajissa näkee. Ja tämä tulee esille vaikkapa broilereiden kohdalla. Broilereita usein pidetään jotenkin typerinä lintuina. Ja on jopa havaittu muun muassa semmoinen tunnettu eläinten mielentutkija kuin Lori Marino on havainnut, että ihmiset ei usein halua ajatella, että broilerit on lintuja ollenkaan. Eli broilereita lähestytään vain semmoisena lihana, joka ei ole eläinlaisiinkaan ja jolla ei ole siten mieltä ollenkaan. Ja tämä on aika surkea tilanne sikäli, että todellisuudessa kanat, joihin broilerit siis lukeutuvat, ovat todella älykkäitä eläimiä. Kanat päihittää koirat monella eri saralla. Kanoilla on vaikkapa kymmeniä erilaisia merkkiääniä toisilleen, ja ne on hyvin, hyvin välkkyjä tyyppejä. Ne muistaa päättelee, ne pystyy loogiseen havainnointiin, niillä on jopa kyky laskea ja hallita numeroita. Ja ne onkin ihmismäisestä näkökulmasta käsin koiria huomattavasti älykkäämpiä.
Mutta silti ihmiset olettavat, että koirat ovat tosi välkkyjä ja broilerit puolestaan hirveän tyhmiä. Ja tämä on täysin epärealistinen oletus. Mutta se kertoo juuri siitä, että me yhteiskuntana helposti ja sitten eri yksilöt myös sen yhteiskunnan sisällä helposti olettaa, että ne eläimet, joita käytetään eniten, on jotenkin mentaalisesti, kognitiivisesti kyvyttömiä. Ja tämä sitten ylläpitää sitä lihaparadoksia. Eli henkilö voi sanoa, että hän kyllä välittää eläimistä kovasti, mutta hän ei välitä juuri näistä eläimistä niin paljon, koska näiden eläinten mieli on kehittymätön. Ja tällöin hän ottaa osaa sitten tämmöiseen hyvin epärealistiseen ja eläinten kannalta epäreilun tapaan kuvata asioita, koska nämä tuotannossa käytetyt eläimet on itse asiassa kaikki koiria älykkäämpiä. Se on tietysti hankala verrata lajeja, mutta jos me ihmismäisestä näkökulmasta tätä arvioidaan, niin tämmöisen ihmismäisen älykkyyden mittapuilla, niin siat ja kanat, lampaat ja myös naudat kyllä on koiria fiksumpia. Eli sikäli tämä eläinten mielen vähättely on aika kurja asia. No sitten tähän liittyy empatian välttely, joka on se viides seikka, jonka mä tässä tulen mainitsemaan, josta paljon puhutaan lihaparadoksia koskevassa tutkimuskirjallisuudessa. Empatiaa vaaditaan moraalisen huolen kehittymiseen. Se on aivan välttämätöntä mun nähdäkseni sen kannalta, että me aletaan pitämään toisia yksilöitä moraalisesti arvokkaina. Empatia nimittäin auttaa meitä kokemustasolla ymmärtämään, että myös toisella yksilöllä on näkökulma, että se näkökulma on todellinen. Ja että sillä näkökulmalla on arvoa ja sitten, että sillä yksilöllä on arvoa. Tässä on kirja, jota mä olin mukana kirjoittamassa, ja tämä empatia on semmoinen aihe, mitä mä olen itse paljon tutkinut myös muutoin ja kirjoittanut siitä sit myös englanninkielisen teoksen ja tutkimusartikkeleita. Tämä on mulle läheinen aihe. Ja kun mä olen tätä aihetta tutkinut, niin mulle on tullut hyvin selväksi se, että empatia tosiaan on välttämätöntä moraalisen huolen ja muiden arvostamisen kannalta. Ja ongelma on, että silloin kun eläin unohdetaan vaikkapa sen dissosiaation kautta tai vähättelemällä sen eläimen mieltä, niin empatialle ei jää tilaa. Jos me vähätellään kanan mieltä tai unohdetaan se kana kokonaan, niin eihän meillä ole ketään, ketä kohtaan tuntea empatia. Se kana häipyy kokonaan mielestä tai sitten me pidetään sitä niin hölmönä, että empatialle ei synny mahdollisuuksia. Ja tätä kautta empatia kaikkoa kuvasta silloin, kun tehdään ruokaa koskevia valintoja tai silloin, kun henkilö syö, niin hän saattaa kokonaan unohtaa empatian eläimiä kohtaan. Ja onkin havaittu, että moraalinen huoli eläimiä kohtaan laskee ruokaa koskevissa tilanteissa. Ja mä väitän, että se johtuu juuri, ei moni muukin tutkija väittää, että se johtuu juuri tästä empatian alasajamisesta. Eli kun me sivuutetaan eläimet ja eläimen mieli, niin empatia ajetaan alas ja silloin myös moraalinen huoli eläimiä kohtaan muuttuu tosi vaikeaksi. Ei ole ketään, ketä kohtaan tuntea moraalista huolta, koska se eläin on unohdettu ja empatia on poistettu tätä mielestä täysin. Ja tämä vaikkapa tahallinen tietämättömyys, minkä mä mainitsin tuossa aiemmin, niin se edesauttaa empatian välttelyä. Ja samaa tekee sitten myös toki tämä dissosiaatio, niin kuin jo tuli esille, ja eläinten mielen vähättely. Eli lihaparadoksin sisällä nämä eri taipumukset ja lihaparadoksia ylläpitävät tekijät myös tukee toisiaan. Ja lihaparadoksia koskevassa tutkimuskirjallisuudessa on sitten havaittu, että ne usein johtaa juurikin empatian alasajamiseen. Ja siitä syystä henkilö sit saattaa kokea, että sillä hetkellä, kun hän ostaa ruokaa tai valmistaa sitä tai syö sitä, niin sillä hetkellä eläimillä ei olekaan väliä. Ja sitten kun hän luopuu siitä ruoan tekemisestä ja tekee jotain muuta, rapsuttaa vaikkapa koiraa, niin sillä hetkellä taas eläimet onkin tosi arvokkaita. Eli se edesauttaa sitten myös sitä kognitiivista dissonanssia. Ja näistä mekanismeista kannattaa tulla
tietoiseksi, koska ne tosiaan sitten vaikuttaa meidän ruokaa koskeviin valintoihin aivan todella paljon. No, näiden edellisten lisäksi tässä psykologisessa lihaparadoksia, mikä toki liittyy sitten maito- ja kananmunan tuotantoon, myös voisin yhtä hyvin puhua maitoparadoksista tai kananmunaparadoksista, niin näitä ylipäätänsä eläintuoteparadoksista, niin näiden tekijöiden ohella on sitten puhuttu myös verukkeista ja havaittu tutkimuksissa, että ihmiset on taitavia keksimään verukkeita sillä ruoan valmistus tai syönti tai ostohetkellä. Eli he saattaa välittää eläimistä tosi paljon. Ja se välittäminen on hyvin aitoa, mutta sillä hetkellä sitten kun eläimiä aiotaan syödä, niin nostetaan esille erilaisia tämmöisiä verukkeita, jotka edesauttaa sitten eläintuotteiden kuluttamista. Yksi on vaikkapa se, että en jaksanut etsiä kaupasta kasvisvaihtoehtoa, että se on liian hankalaa, tai sitten se, että syövät muutkin lihaa tai maitoa tai kananmunia ja niin edelleen ja niin edelleen. No jälleen tämä on ymmärrettävää. Mä en syytä ihmisiä, jotka keksii verukkeita. Mäkin keksin varmasti verukkeita omassa elämässäni erilaisilla asioilla. Mä olen vegaani ja ollut vegaani 20 vuotta kohta, mutta mä varmasti etsin verukkeita muille asioille. Mä en ole ilmastoasioissa niin hyvä kuin pitäisi olla ja mä välillä huomaan etsiväni veruketta vaikkapa sille, että ajan yksityisautolla. Eli mä en tässä syytä ketään, mutta mun mielestä olisi hyvä, että me tunnistetaan näitä tämmöisiä verukkeita ja koitetaan tehdä niille jotain. Ja mitä enemmän me niitä tunnistetaan, niin sen helpompaa sitten on myös muuttaa sitä omaa käyttäytymistä. Ja tälle on hyvä syy, koska verukkeet ei yleensä ole kovin kestäviä. Veruke on jo kirjaimellisesti asia, mitä ei ole ehkä mietitty ihan loppuun saakka, mikä ei välttämättä liity siihen itse tilanteeseen ja omiin motiiveihin lainkaan. Esimerkiksi se, että myös muut syövät lihaa, niin se on aika huono peruke lihansyönnille, koska se, että muutkin tekevät väärin, ei tietenkään oikeuta yksilöä tekemään väärin. Ja sen takia sitten olisi tosiaan hyvä miettiä niitä omia verukkeita ja sitä, että onko ne nyt eettisesti kestäviä. Eli voi olla itselleen lempeä ja armollinen ja hyväksyä sen, että vaikkapa se kognitiivinen dissonanssi tai lihan ja eläimen toisistaan erottaminen ja jopa eläinten mielen vähättely ja tahallinen tietämättömyys ja empatiavajeet ja verukkeet, että ne on osa omaa arkea välillä silloin, kun tehdään ruokaa koskevia valintoja. Mutta sitten tosiaan on älyttömän suotuisaa tulla tästä tietoiseksi, jotta voi muokata sitä omaa käyttäytymistä. Ja te olette kaikki vegaanihaasteessa mukana, joten selvästi teillä on halua tähän. Ja tässä nyt sitten on tämmöisiä työkaluja, millä sitä voisi tehdä, sitä tunnistamistyötä. Ja sitten on myös havaittu tässä lihaparadoksia koskevassa tutkimuksessa, että ihmiset usein vetoaa luonnollisuuteen kuluttaessaan eläintuotteita. Eli kun he välittää eläimistä valtavan paljon ja aidolla tavalla, niin he saattaa sitten kuitenkin kuluttaa niitä eläintuotteita, jotka aiheuttaa eläimille kärsimystä, ajatellen, että se on luonnollista. Että ainahan näin on tehty, ainahan eläimiä on syöty. Joten se nyt on vain semmoinen välttämätön paha, mistä ei pääse mihinkään. Ja tämäkin on todella ymmärrettävä ajatusmalli, tämä on tosi ymmärrettävä taipumus ja meille hoetaan sitä kulttuurin taholta ihan koko ajan, että ainahan eläimiä ollaan syöty ja me ollaan tämmöisiä niin kuin luontaisia lihansyöjiä, tämmöisiä väitteitä kuulee tosi usein, mutta niiden paikkansa pitävyys on sitten välillä kyseenalaista. Huomaamatta, no ehkä siihen paikkaansa pitävyyttä voisin sen verran vielä sanoa, että metsästäjäkeräilijät söi myös tosi paljon sitä kasviskunnan ravintoa ja se metsästys ei ole aina kulttuurista riippuen ollut ihan niin kauhean keskeisessä roolissa ja ihminen on sitä kautta sekasyöjä, joka voi valita tulla toimeen myös pelkällä kasvisruolalla, eli me ei olla lihansyöjiä, me ei tarvita lihaa. Eikä me tarvita muita eläintuotteita elimistömme kannalta välttämättä, vaan me ollaan sekasyöjiä ja sekasyöjä tarkoittaa sitä, että tulee toimeen myös
pelkällä kasvisruoalla. Mutta filosofisesti ja eettisesti tässä huomaamatta jää se, että menneisyys ei määritä tulevaisuutta. Eli vaikka aina ollaan tehty jotain, niin se ei tietenkään tarkoita, että tulevaisuudessakin pitäisi tehdä niin. Se, että ihminen on aina ollut väkivaltainen muita ihmisiä kohtaan ja luola ihmiset on olleet kulttuurista riippuen arkeologisten löydösten mukaan jopa hyvin väkivaltaisia toisiaan kohtaan, niin tämä ei tietenkään oikeuta sitä, että myös nykypäivänä ihminen voisi mennä mätkimään muita hengiltä. Menneisyys ei määritä nykyisyyttä eikä tulevaisuutta etiikan kannalta. Me voidaan valita toisin. Ja tähän liittyy se, että se, miten asiat ovat tai ovat olleet, ei määritä sitä, miten niiden tulisi olla. Tässä nyt tämmöinen yksi filosofinen termi, mikä on Humein giljotiini, ja se on semmoinen yleinen termi filosofiassa, millä viitataan siihen, että meidän tosiaan täytyy erottaa se, miten asiat ovat siitä, miten niiden tulisi olla. Ja filosofiassa, etiikan teoriassa tosi yleinen väite on se, että tästä alkaa moraali. Eli meistä tulee moraalisia sillä hetkellä, kun me oivalletaan, että meidän ei tarvitsekaan tehdä niin kuin aina on ennen tehty, vaan me voidaan miettiä, että miten meidän tulisi tehdä, miten meidän tulisi käyttäytyä, mikä olisi oikein. Ja tästä alkaa myös eläinetiikka ja se, että me kohdellaan eläimiä paremmin. Eli tästä alkaa tosiaan myös eläimiä koskeva moraali siitä kysymyksestä, että miten meidän olisi hyvä niitä eläimiä kohdella. Eli vaikka ihminen on pitkään syönyt lihaa, hän voi päättää, ettei hänen enää tulisi tehdä niin. Ja tämä sama pätee sitten maitoon ja kananmuniin yhtä lailla. Ja tästä tosiaan sitten alkaa moraalinen kehitys myös eläinetiikan saralla. Kannattaa muistaa se, että jos me päätettäisiin vain seurata menneisyyttä, niin silloin meidän täytyisi elää hyvin erilaisessa yhteiskunnassa ylipäätänsä vailla lääketiedettä ja vailla yhteiskuntaa, joka tarjoaa apua ja huolta eli ja luopua teknologiasta ja kaikesta mahdollisesta. Eli ne seuraukset olisivat kyllä hyvin suuria. Me ei tietenkään ajatella, että meidän tulisi elää niin kuin tätä metsästäjäkeräilijät yleisesti. Niin minkä takia tätä sitten tuodaan esille nimenomaan eläimiä koskevissa valinnoissa ja ruokavalion kohdalla? Minkä takia silloin meidän tulisi tehdä juuri niin kuin metsästäjäkeräilijät ovat tehneet? Tämä ei ole oikein vakuuttava ajatus. No, mä sitten itse lisään tähän listaan. Mä oon nyt tähän saakka listannut tämmöisiä nimenomaan psykologien esille tuomia löydöksiä, joita on siis löydetty empiirisen tutkimuksen kautta, jotka selittää sitä, että minkä takia ihminen valitsee ruuaksi eläintuotteita, vaikka hän välittää eläimistä. Mutta nyt mä itse sitten vielä lisään tähän syyllisyyden, joka sekin on semmoinen aihe, mitä mä olen itse tutkinut. Siinä ihan ensimmäisessä slaidissa oli semmoinen kirja Häpeä ja rakkaus ihmiselle ja luonto, jonka mä kirjoitin 3 vuotta sitten. Ja siinä mä käsittelen myös syyllisyyttä nimenomaan eläinsuhteen kohdalla. Ja sitä kirjoittaessa mä tutustuin syyllisyyttä koskevaan psykologiseen tutkimukseen ja huomasin, että syyllisyys on itse asiassa tosi tärkeä tunne eläinsuhteen määrittäjänä. Tämä johtuu sekä siitä, että usein ihmiset sanoo, että ei heitä saa syyllistää, että siitä, että jotkut sitten on valmiita sitä syyllisyyttä kokemaan. Mutta mä nyt puhun ensin tästä ensimmäisestä, eli ajatuksesta, että ihmisiä ei saa syyllistää. Tämä on tosi yleinen väite silloin, kun puhutaan eläimistä, ja mä väitän, että tämä myös tukee sitä lihaparadoksia. Eli vaikka ihmiset välittää kovasti eläimistä, niin he silti saattaa ostaa kärsimystä aiheuttavia tuotteita, eläimille kärsimystä aiheuttaneita tuotteita, sillä periaatteella, että heitä ei saa syyllistää. Ja mä kuulen tätä aivan koko ajan. Tämä on todella yleinen väite. Ja se on oikeastaan semmoinen raportti siitä, että henkilö kokee syyllisyyttä. Eli silloin, kun joku sanoo, että ei saa syyllistää, niin he itse asiassa ilmaisevat, että hei, nyt musta heräsi syyllisyys ja mä en tykkää tästä, lakkaa tekemästä noin. Eli se on raportti, itse raportti omasta syyllisyyden tilasta. Ja nyt sitten kysymys on se, että mitä sille syyllisyydelle voisi tehdä. Eli
täytyisikö meidän irrottautua siitä ja vaan lakata kokemasta sitä, vai voitaisiko me kohdata sitä, kohdata se. Ja mä väitän, että tämä jälkimmäinen vaihtoehto olisi nyt suotuisa, eli meidän olisi hyvin tärkeää kohdata syyllisyys. Syyllisyys on nimittäin todella tärkeä moraalitunne, jota ilman me olemme hukassa. Se osoittaa, mikä meni pieleen, ja se kannustaa meitä korjaaviin tekoihin. Eli silloin, kun me koetaan syyllisyyttä, me havaitaan, että oho, mä tein nyt jotain huonoa. Ja mä haluan korjata tämän tilanteen, mä haluan toimia paremmin, mä haluan pyytää anteeksi, mä haluan tehdä jotain tämän tilanteen parantamiseksi. Ja jos me ei tätä syyllisyyttä koeta, niin silloin me ollaan pinteessä, koska voi olla, että me ei enää olla kovinkaan moraalisesti kyvykkäitä. Eli aiheellista syyllisyyttä kannattaa kuunnella. Ei tietenkään kannata kuunnella sellaista syyllistämistä, joka liittyy aiheettomiin asioihin. Mutta silloin, kun se syyllisyys herää ihan aiheesta, ihan hyvästä syystä, niin on hyvä ottaa se syyllisyys vastaan ja miettiä, että mitä sille voisi tehdä. Ja syyllisyys on siitä kiva tunne, että se poistuu, kun me muutamme tekojamme muita kohtaan paremmaksi. Eli silloin, kun me muutetaan tekojamme muut paremmin huomioiviksi, niin syyllisyys hälvenee. Syyllisyys ei ole mikään semmoinen pysyvä tunne, vaan se on itse asiassa aika helppokin tunne, kunhan vaan käsittelee sen ja miettii, että mistä tämä johtuu, onko tälle hyvä syy ja mitä mä voisin tälle syyllisyydelle tehdä. Ja mä väitän, että tämmöistä kykyä kohdata syyllisyyttä tarvitaan eläinsuhteeseen todella paljon. Koska niin kauan kuin me sanotaan, että ei saa syyllistä ja me ei haluta kohdata syyllisyyttä, niin kauan ei myöskään voi esittää mitään kritiikkiä, koska ihan väistämättä moraalisesti kyvykkäissä ihmisissä herää syyllisyyttä, jos heille kerrotaan eläinten kohtelusta, jos he käyttää eläintuotteita. Tämä kertoo siitä, että nämä henkilöt on moraalisesti kyvykkäitä. Se on hyvä merkki. Se syyllisyys on hyvä merkki. Ihmisten pitäisi olla ylpeitä siitä, että he osaa kokea syyllisyyttä. Ja jos me nyt koitetaan irrottautua siitä syyllisyydestä, niin me tosiaan menetetään mahdollisuus toteuttaa meidän omaa moraalista kyvykkyyttä ja samalla mahdollisuus muuttua semmoisiksi ihmisiksi, jotka teoissaan paremmin huomioi sitten myös muut eläimet. Ja jos me vältellään syyllisyyttä, me päädytään tosi ikävään paikkaan, koska tutkitusti on niin, että syyllisyyden puute liittyy tosi vakaviin tämmöisiin persoonallisuushäiriöihin, kuten vaikkapa narsistiseen persoonallisuushäiriöön. Ja mehän ei haluta tehdä semmoista yhteiskuntaa, missä ihmiset toimii hyvin egoistisesti ja narsistisesti, vaan me halutaan tuottaa semmoista yhteiskuntaa, missä me otetaan syyllisyys vastaan ja mietitään, että mitä se meille kertoo. Ja sitä kautta se syyllisyys myös poistuu, eli ei se suinkaan jää sitten elämään synkistämään pitkäksi aikaa. Eli mä väitän todellakin, vielä kerran sanon sen, että syyllisyyden välttely on osa lihaparadoksin ylläpitoa, ja vastaus olisi se, että me kohdataan se syyllisyys. No, mä lisään sitten tähän listaan vielä, tuohon aiempaan psykologian listaan vielä toisen tekijän, mikä on identiteetit ja ideologiat, ja ne liittyy läheisesti toisiinsa. Tässä slaidissa on nyt paljon tekstiä, mutta perusidea on se, että sisäryhmät määrittää ihmisen ajattelua ja tunteita. Tämä on ihan tutkittu asia ja tätä on viime aikoina alettu tutkia erityisen paljon. On havaittu, että me ollaan niin sosiaalinen laji, me ollaan sosiaalisia eläimiä, me helposti tehdään niin kuin muutkin tekevät. Ja tämä johtuu siitä, että me etsitään muiden hyväksyntää. Meillä kaikilla on sisäryhmiä, joihin me identifioidutaan, jotka on meille erityisen tärkeitä. Me haetaan juuri niiltä sisäryhmiltä hyväksyntää. Ja tämä tarkoittaa sitä, että identiteetit ja ideologiat rakennetaan sisäryhmien perusteella. Identiteetti on se minäkuva, mitä me muille halutaan antaa, eli se kuva meistä itsestämme, mitä me muille halutaan tarjota. Ja sillä etsitään sisäryhmältä sosiaalista hyväksyntää. Ja ideologia puolestaan on se arvomaailma, mitä me noudatetaan, ja sekin rakennetaan usein muiden mallia seuraten, eli se liittyy läheisesti tähän sisäryhmään. Ja sekä identiteetin että ideologian kautta me tosiaan haetaan muilta hyväksyntää. Tämä on todella inhimillistä.
lähes kaikki ihmiset tekee tätä, jollei heillä sitten on joku tätä erityisen valveutunut munkin asenne, eli tämmöinen buddhalainen asenne, tai jollei heillä sitten on joku vakava psyykkinen häiriö. Valtaosa ihmisistä etsii hyväksyntää muilta. Mä tiedän, että mä etsin hyväksyntää muilta, ja mulla on sisäryhmiä, ja mulla on tietty identiteetti. Tämä on kaikki inhimillistä. Mutta ongelmaksi tämä jälleen muuttuu silloin, jos me seurataan sellaista identiteettiä ja ideologiaa, jotka aiheuttaa muille eläimille vahinkoa. Tämmöisen sisäryhmän otteesta on tosi vaikea päästä irti. Eli oli tosi hankalaa luopua semmoisesta identiteetistä ja ideologiasta, joihin oma sisäryhmä on sitoutunut. Ja sitä kautta vaikkapa maskuliinisuuteen ja maalaisuuteen liitetyt mielikuvat siitä, että miehinen mies syö lihaa tai maalla elävä ihminen syö lihaa, niin ne on tosi voimakkaita. Ja tämän sisäryhmän otteesta on vaikea päästä irti. Ja sitä kautta meillä on muodostunut semmoisia tosi yleisiä identiteetin muotoja, kuten vaikkapa juurikin maskuliininen henkilö, joka syö lihaa, tai maalainen henkilö, semmoinen rehti maalainen henkilö, joka syö lihaa. Ja näillä haetaan hyväksyntää. Ja on todettu, tutkitusti todettu, että tämmöiseen maskuliinisuuteen identifioituvan henkilön on paljon vaikeampaa siinä maskuliinisessa porukassa alkaakin vegaaniksi. Se on hankalaa, koska se oma sisäryhmä luo niin kovia paineita. Ja samalla lailla sitten maalaisen voi olla, mäkin olen maalainen alun perin, asunut maalla 30 vuotta, identifioidun edelleen maalaiseksi, niin maalaisen voi olla vaikeampaa ryhtyä vegaaniksi ihan tämän sisäryhmäpaineen takia. Ja näitä kannattaa miettiä, että mikä se identiteetti itsellä on, mikä se, meillä kaikilla on joku ideologia, meillä kaikilla on joku identiteetti, mitä ne on ja miten ne vaikuttaa meidän ruokaa koskeviin päätöksiin. Koska usein juuri sisäryhmän paineista vapautuminen on välttämätöntä moraalisen kasvun kannalta, ja tämä pätee erityisesti eläinsuhteessa. Eli jos me halutaan kohdella muita eläimiä paremmin, niin välillä on todella tärkeää miettiä, hetkinen, minkälaista identiteettiä mä nyt seuraan tässä mun tavassa syödä? Minkälaista ideologiaa mä seuraan mun ruokailuvalinnoissa? Ja onko ne semmoisia, että ne mahdollistaa myös muiden eläinten hyvinvointia ja etua? Ja jos ei, niin voisinko mä vapautua siitä sisäryhmän paineesta jotenkin? Voisinko mä olla sillä tapaa rohkea, että mä päätän, että hetkinen, mä en halua nyt ottaa tähän osaa. Ja voisinko mä jopa alkaa muokata sisältä käsin sitä mun identiteettiäni ja ideologiani toisenlaiseksi, semmoiseksi, joka ottaa ne eläimet paremmin huomioon. Eli tämmöisiä asioita kannattaa ehdottomasti identiteetin ja ideologian kohdalla miettiä. Tämä johtuu siitä osittain, että me eletään semmoisessa kulttuurissa ja yhteiskunnassa, missä vallitsee niin sanottu karnismi. Tämä termi on hankala. Sillä on koitettu löytää suomennosta, mutta se tulee siis englannin alun perin viittaa lihansyöntiin, englanninkieliseen carnivore-termiin, ja carnism on se alkukielinen, englanninkielinen termi. Ja tämä on tämmöinen lihaistaminen ilmiönä, mihin nyt viitataan. Tämän termin on lanseerannut psykologi Melanie Joy, joka kirjoitti semmoisen populaariteoksen aiheesta joitakin vuosia sitten, josta sitten tuli bestseller. Ja hän siinä kirjassaan väittää, että me eletään yhteiskuntana ja kulttuurina länsimaisissa teollistuneissa yhteiskunnissa siten, että meillä on voimakas ideologia, joka häivyttää eläinten tappamisen ongelmallisuutta. Eli siis meillä on yhteiskunnallisesti, kulttuurisesti tuotettu tämmöinen laaja sisäryhmäideologia, joka perustuu eläinten hyötykäyttöön, vaatii sitä, että eläimiä täytyy syödä, että lihaa täytyy syödä, muitakin eläintuotteita täytyy syödä, ja joka samalla häivyttää eläinten tappamisen ongelmallisuuden pois. Eli tämä itsessään on tämmöinen ideologia tai maailmankuva, joka yleisellä kulttuurisella tasolla on dominoiva.
Ja jos me halutaan tämmöisestä vapautua, niin silloin on tosiaan tärkeää miettiä sitä omaa identiteettiä ja omia ideologioita ja rohkeasti kyseenalaistaa niitä. Tämä vaatii nyt vähän rohkeutta, mutta se on myös lopulta sen arvoista. Ja nyt kun mä alan lopettelemaan, niin mä vielä sitten puhun hiukan muista ratkaisuista lihaparadoksiin. Tuossa on jo joitain ratkaisuja esitelty, eli syyllisyys kannattaa ottaa vastaan ja identiteetti ja ideologiaa käydä läpi ja myös eläinten mielitunnista, mutta mä vielä tässä sitten mainitsen tämmöisiä kaikkein keskeisimpiä kohtia, jotka on tärkeitä lihaparadoksin kannalta ja sen pälventämisen kannalta. Ensinnäkin, jos me halutaan päästä siitä kognitiivisesta dissonanssista ja dissosiaatiosta, jolla mä nyt siis en tosiaankaan viittaa mielenterveyden ongelmiin, vaan yleisiin psykologisiin tiloihin. Jos me halutaan päästä niistä eroon, niin meidän täytyy muistuttaa itseämme eläimistä ja eläintuotteiden alkuperästä. Ja tätä kautta me ei voidakaan enää päättää siinä ruokailutilanteessa tai ruoanostotilanteessa, että en minä muista mitään eläintä, koska jos meitä aktiivisesti muistutetaan ja jos me itse muistamme, niin se eläin on silloin läsnä ja meidän päätökset saattaa olla hyvinkin erilaisia. Ja mä ehdotan, että jo kulttuurisesti, yhteiskunnallisesti olisi tärkeää, että meitä muistutetaan siitä eläimestä. Että vaikkapa lihapaketissa olisi kuvia elävistä eläimistä ja että ne olisi realistisia kuvia. Vähän samalla tapaa kuin tupakkaaskin kyljessä on nykyään realistisia kuvia keuhkosyövästä, niin mikseipä sitten laittaa realistisia kuvia eläinten kohtelusta eläintuotteiden kanteen. Sen sijaan, että siellä on niitä hyvin idyllisiä logoja ja maalaismaisemia. Sitten eläinten mielen tunnistaminen olisi hyvin tärkeää. Eli se, että me ymmärretään paremmin, minkälaisia olentoja eläimet ovat. Eli eläinten mielen muistaminen, siitä puhuminen, se, että meillä olisi vaikka mediassa enemmän keskustelua eläinten mieltä koskevasta tutkimuksesta, se, että me yksilötasolla muistutetaan itseämme sekä niistä eläimistä, lihan alkuperästä, eläintuotteiden alkuperästä, että myös eläinten mielestä. Se olisi kaikki hyvin, hyvin tärkeää. Ja tätä kautta sitten meille voisi kehittyä myös empatia eläimiä kohtaan, joka ei hälvenekään siinä ruoan valintatilanteessa vaan, tai ruokailutilanteessa, vaan joka on koko ajan läsnä. Ja tämä jälleen sit mahdollistaisi moraalista harkintaa koskien eläinten käyttöä, eli sitä, että me mietitään, että mikä on oikein. Mikä olisi nyt se oikea teko myös eläinten kannalta? Miten meidän tulisi toimia? Mikä olisi hyvää tässä tilanteessa? Eettisesti hyvää. Ja tähän liittyy sitten tuossa just aiemmassa slaidissa mainittu oman identiteetin ja ideologian arviointi. Eli mä ehdotan, että mitä jos me mietittäisiin sitä, että me luodaankin sellaista identiteettiä ja ideologiaa, johon liittyy vastuullisuus myös muita lajeja ja eläinyksilöitä kohtaan. Eli mitä jos me laajennetaan sitä meidän ihmisidentiteettiä ja sisäryhmäideologiaa semmoiseen suuntaan, että siitä tulee vastuullisempi myös muita eläimiä kohtaan. Tämä on mun mielestä tosi tärkeä osa semmoista moraalipsykologista heräämistä tähän ruokaa koskevaan politiikkaan ja etiikkaan. Se identiteetin laajentaminen eettisempään suuntaan. Ja tämän ohelle voisi listata kaikenlaisia muita ratkaisuja ja noissa aiemmissa slaideissa mä tosiaan jo jotain semmoisia mainitsinkin, mutta tässä semmoiset mun mielestä nyt tähän hetkeen oleellisimmat neuvot. Eli muistakaa ne eläimet ja muistuttakaa muita niistä eläimistä. Ja sitä kautta me kaikki voidaan kehittää empatiaa yhä enemmän eläimiä kohtaan ja harkita sitä, että miten meidän tulisi eläimiä kohdella. Ja voitaisiko me tuottaa identiteettiä, joka huomioi myös muut lajit. Ja mä vielä tähän muistutan siitä, että eläimillä tosiaan tutkitusti on hyvin kehittynyt mieli. Teillä on ollut jo yksi webinaari tästä aiheesta, mutta mä lyhyesti tässä sanon, että kun mä seuraan myös tätä eläinten mieltä koskevaa tutkimusta aika aktiivisesti, niin sanon siitä, että se on kyllä häikäisevää, miten paljon tuotannossa käytetyiltä eläimiltä löytyy kognitiivista taidokkuutta. Ne ei ainoastaan päihitä koiria tällä saralla, vaan ne päihittää useissa tapauksissa myös kädelliset ja joissain tapauksissa myös ihmiset. Ja niiltä löytyy varmasti semmoisia kognitiivisia kykyjä, mitä meillä ihmisillä ei ole ollenkaan. Eli meillä voisi olla opittavaa näiltä tuotannossa käytetyiltä eläimiltä.
meidän yhteiskunnan sisällä tuotantolaitoksissa elää erittäin älykkäitä, fiksuja, tuntevia olentoja. Niitä elää miljoonittain, niitä tapetaan noin 80 miljoonaa vuodessa. Ja nyt olisi hyvä herätä siihen, että he todella ovat olemassa, nämä eläimet todella ovat olemassa, ja niillä todella on hyvin kognitiivisesti kehittynyt mieli. Ja että tämä on tutkittu asia, eikä inhimillistämistä, vaan empiiriseen tutkimukseen perustuva juttu. Eläimiltä löytyy päättelyä, muistia, oppimista, tunteita, persoonallisuutta, tietoisuutta, kommunikaatiota, jopa itsetietoisuutta, työkalujen käyttöä, kulttuuria. Tähän voisi listata vaikka mitä kykyjä, mutta mä halusin pitää tuon listan lyhyenä, jotta tämä slaidi on mahdottoman pitkä, mutta niitä kykyjä on älyttömän paljon. Ja aina kun mä tutustun tätä aihetta koskevaan kirjallisuuteen, mä olen häikäistynyt. Ja vaikkapa jo se, että jokainen tuotannossa käytetty eläin on persoona. Se kannattaa muistaa. On nimittäin havaittu, että niillä on persoonallisuuseroja. Yksi sika on arka ja toinen tosi utelias ja kolmas taas on tosi ekstrovertti ja neljäs on tosi ujo. Näitä persoonallisuuden eroja löytyy ihan samalla lailla ihmisistä kuin sitten myös näistä tuotannossa käytetyistä eläimistä. Nekin ovat persoonia. Ja ennen kaikkea niillä on tietoisuus, eli kyky kokea olemassaolo jonkinlaisena. Jokainen näistä eläimistä kokee elämänsä jonkinlaisena. Ne ei ole siis tiedottomassa tilassa, vaan ne kokee alati, ne aistii, tuntee, kokee olemisensa jonkinlaisena. Niillä on näkökulma tähän maailmaan. Ja tämä tekee näistä eläimistä moraalisesti tärkeitä. Tämä on todella tärkeä, ihan ydinkysymys, kun mietitään etiikkaa. Silloin, kun yksilö pystyy kokemaan olemisensa ja todellisuuden jonkinlaisena, silloin, kun sillä on näkökulma tähän maailmaan, niin se tarkoittaa, että se yksilö voi kärsiä tai olla onnellinen tai kokea kaikenlaisia muita tunteita meidän tekojemme seurauksena. Eli me voidaan vaikuttaa siihen, kärsiikö tämmöinen älykäs olento, kokeeko hän ahdinkoa, elääkö hän tuskaisessa tilanteessa, kokeeko hän piinaa vai kokeeko hän onnellisuutta, kokeeko hän iloa. Me voidaan vaikuttaa meidän teoilla tähän. Ja me voidaan vaikuttaa myös siihen, että ei enää tuoda lisää olentoja maailmaan, jossa he joutuu vain kärsimään. Että ei enää tuoda semmoisia eläimiä tähän yhteiskuntaan ja todellisuuteen, missä niiden osana on pääsääntöisesti turhautuminen ja apea olo ja erilaiset kivut ja sairaudet ja se, että ne ei voi toteuttaa keskeisimpiäkään lajiominaisia tarpeita. Et me voitaisiin valita olla tuottamatta kärsimystä näille hyvin, hyvin älykkäille olennoille. Se on tosiaan aivan keskeisintä eläineettisesti. Nämä tyypit, ne on tietoisia. Ne pystyy kokemaan asiat jonkinlaisina. Meillä on vastuu kohdella niitä hyvin. Ja moraali alkaakin tästä. Toimi muita kohtaan siten, että aiheutat heille mahdollisimman vähän kärsimystä. Tämä on ihan semmoinen perustavanlaatuisin moraalinen periaate. Vältä kärsimyksen aiheuttamista. Ja me varmasti kaikki allekirjoitetaan tämä. Ja valtaosa ihmisistä ja kulttuureista allekirjoittaa tämä. Mutta valitettavasti yhteiskunnissa ja kulttuureissa on edelleen ollut liian vähän tietoa siitä, että eläimetkin ovat tietoisia olentoja, joten sen takia sitten jo viety tätä periaatetta koskemaan myös muita eläimiä. Mutta nyt meillä on se tieto. Me tiedetään, että eläimillä on mieli, me tiedetään, että ne voi kokea kärsimystä. Joten nyt ei ole enää mitään syytä olla ulottamatta tätä periaatetta myös niihin. Ja laji ei ole tässä kohtaa minkälainen peruste jättää eläimiä moraalin ulkopuolelle, koska se on biologinen tekijä, eikä biologiset tekijät määritä olennon arvoa, vaikkapa biologinen ihonväri. Se ei tietenkään määritä ihmisyksilön arvoa. Joten minkä takia sitten laji määrittäisi? Tätä on koluttu paljon eläinetiikassa, on havaittu, että ei ole mitään järkevää syytä sille, minkä takia me lajin perusteella jätettäisiin tietoisia yksilöitä, älykkäitä yksilöitä moraalisen huomioon ottamisen piirin ulkopuolelle.
Ja niin kuin mä tuossa aiemmassa slaidissa sanoin, jos eläin on tietoinen olento, niin se on huomioitava. Tämä on ihan itsestään selvää, koska se tarkoittaa, että tämä eläin voi kärsiä. Jos me halutaan välttää kärsimyksen aiheuttamista, niin silloin meidän täytyy huomioida ne eläimet myös. Ja mun mielestä nyt tärkeintä sitten eläinsuhteessa ja ruokaa koskevien valintojen kohdalla onkin kysyä, onko eläin tietoinen olento? Tuleeko se ruoka tietoisesta olennosta? Jos se ruoka tulee tietoisesta olennosta, niin meidän olisi hyvä tehdä sitten semmoisia valintoja, jotka vähentää kärsimystä. Eli jos me vastataan tähän kysymykseen, onko eläin tietoinen olento, meidän täytyy kohdella sitä eläintä vastauksemme mukaisesti. Ja tämä olisi nyt tosi, tosi tärkeää. Tätä mä en voi kyllin alleviivata. Ja mä väitän, että kun me otetaan tämä vakavasti ruokaa koskevien valintojen kohdalla, jos me otetaan siis etiikka vakavasti ruokaa koskevien valintojen kohdalla, niin me lopulta päädytään aika hyvinvoivaan tilanteeseen. Semmoiseen tilanteeseen, missä myös ihminen voi paremmin ja on onnellisempi ja missä on paljon iloa. Vegaanismiin liitetään usein semmoisia ankeuttavia mielikuvia, eli että vegaanismi ruokavalio valintana on vaativaa tai haastavaa, tai siihen liittyy kaikenlaista luopumista ja uhrauksia. Mutta mä itse olen kokenut asian niin, että itse asiassa lopulta vegaanismi on ennen kaikkea iloa, koska mä voin elää paljon kevyemmin, paljon onnellisemmin, kun mä tiedän, että mä en lisää ruokavaliollani eläinten kärsimistä. Ja moni vegaani kokee samalla tavalla. Ja sen takia mä todella ajattelen, että meidän pitäisi yhä enemmän puhua siitä, miten paljon veganismi tuokaan rikkautta ja iloa ja onnellisuutta ja kepeyttä ja tyytyväisyyttä ihmisten elämään. Eli kun me tehdään ruokaa koskevia valintoja myös etiikan näkökulmasta, huomioiden sen, että eläimet ovat tietoisia olentoja ja huomioiden sen, että meidän tulee välttää kärsimyksen aiheuttamista tietoisille tyypeille, niin silloin meidän omasta elämästä tulee parempaa. Ja mä päätän tämän nyt tällaiseen sitaattiin, joka tulee kirjailija Franz Kafkalta. Hän oli teille varmaan monelle tuttu kirjailija. Hän on tätä ollut hyvin tunnettu omalla alallaan, ja hän oli kasvissyöjä ja ilmeisesti aika lailla vegaani. Ja tässä on häneltä sitaatti: nyt kun en enää syö sinua, voin katsoa sinua rauhassa. Ja tämä on mun mielestä se oleellisin osa veganismia. Eli kaikki nuo lihaparadoksiin liittyvät asiat, kaikki ne perukkeet, mitä me keksitään, ja kaikki ne dissonanssit ja empatian pakoilu ja tahallinen tietämättömyys, kaikki nehän kertoo syyllisyydestä. Ei haluta kohdata sitä, mitä meidän ruokailuvalinnat aiheuttaa eläimille. Ne kaikki lopulta kertoo syyllisyydestä, ja me ei haluta kohdata sitä syyllisyyttä. Mutta jos me se kohdataan ja muutetaan meidän tapoja ja kohdellaan eläimiä paremmin ja valitaan veganismi, niin silloin me päädytään tähän tilanteeseen, missä me ollaan itsekin onnellisempia. Nyt kun en enää syö sinua, voin katsoa sinua rauhassa.